Ilomantsi on yrittäjyyskunta, koska meille yrittäminen on luontevaa pitkien välimatkojen takia. Meillä on raaka-aineita luontaisesti lähellä. Meillä arvostetaan yrittämistä ja sillä luodaan työpaikkoja. Mitä meillä ei ole, se keksitään ja tehdään itse. Kaupallistetaan ja myydään maailmalle. Meillä yhteistyö pelaa. Meillä on mutkattomat välit kunnan, yrittäjien ja Business Joensuun kesken. Tää on kuin olisi kotiinsa tullut tänne. On helppo olla yrittäjänä. Se arvostaa yrittäjyyttä hyvinkin paljon. Tänä päivänä hän ei ole matkat mikään esteinä. Ja onhan meillä tätä paikallista raaka-ainetta. Välittömästi meillä on hommat sujunut. Pyritään tekemään yhteistyötä hyvin laajasti. Ja kuinka ollakaan niiden asiakkaiden kanssa. Paljon on tukitoimia ja apuja yrittäjyyttä. Keskusteluyhteys toimii.